pantiin tuu tähän välitilaan. Keskusteltiin hiilestä. Nämä kaksi seuraavaa daamia, jotka saapuu lavalle, niin hekin varmasti tietää sen, että hiili on aika pinnalla tällä hetkellä maataloudessa. Ja äsken meidän kehityspäällikkö tässä totesi, että kun puhuttiin markkinoinnista, että ne, jotka pohtii, miten se tekee, niin kannattaa tulla kuuntelemaan näitä kahta seuraavan puolen tunnin ajaksi. Että kyllä ne nuoret tietää, että miten kannattaa markkinoida. Mä toivotan lämpimästi tervetulleeksi lavalle somevaikuttaja ja isännätär Anne-Mari Tarkkion ja maatalousyrittäjän ja maalaisjärki somevaikuttajan Anna Länsimaa Keisala. Pienellä painostuksella. Jep, ja oikeastaan mun isoveli keksi tämän mun maalaisjärki nimenkin. Mistä teet isoveli? Mä olisin just työskentelette myös maataloudessa. Thank you.
Yeah.